slår. Nu är det dags, all bekymmer försvinner strax. Bästa båten för kropp och själ, 4 väggar i träpanel. Värdingbåvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Helsinki! Sauna. Ja, just ja. Helppo vattno mei rongunu. Tik tik takulen gorkanu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, inte på så svejt din bara yr. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, Rakkaat kansajuhlijat, hyvä kansalaistoria, kaikki siellä kotona. Hetki on koittanut, kyllä. Lämpömittari hehkuu punaisena ja aivan tuota pikaa se saavuttaa tuon maagisen luvun. 2026. Ollaanko me valmiita? Ennen kuin me lasketaan uusi tuleva vuosi käyntiin, niin me halutaan kiittää kaikkia tän illan upeita esiintyjiä ja artisteja. Kyllä, kiitos Ares, kiitos Erika Wikman, takkai! Me ihalitte keikkakaaren. Ja kiitos ennen kaikkea teille kaikille siellä kotikatsomoissa, jotka olette mukana tässä tunnelmassa. Juuri niin kotona, naapurilla tai jossain muualla. Ja ennen kaikkea kiitos kaikki täällä Kansalaistorilla. Pitäkää ääntä! Ja ihan just mennään Kai Kainaloon. Eni färdiga. Tästä lähtee 10, 9,